Ovi on kiinni. Joo, mä näen kyllä hei seuraavana me hei. Joo. Mä näen kyllä poliisiauto hei. Joo. Niin. Joo. Kerro. Laita se ovi kiinni sitten hei. Ovi on kiinni. Niin? Mikä Joo. se on? Lähteekö tää ovi kiinni vai ei kiinni? Ovi on kiinni koko ajan. No ei varmaan oo, kun tää ovi on auki hei. Siis sä lähdet kyllä hei siitä hei auki ovi hei. Noniin. Puhuuko sä nyt ikkunasta vai ovesta? Ovesta ja Ovi on kiinni, ikkuna on auki. Noniin, joo. Noniin. Okei. Sähän saat tehdä hei sitä mitä sä haluat, mutta mä... Elikkä kumpi on auki, ovi vai ikkuna? No, ikkuna. Noniin. No, mutta hei, sä löydät kyllä hei tosta noin. Joo. Mikä tää oli? Aika hyvä hei. Joo. Niin. Noniin. Eiköhän asia tullut selväksi. Tää on 2-paikkainen auto. 1, 2. Joo, ei minua hei. Kerta mä pyysin vaan, että viettekö te mua hei kotiin hei. Ja mä ilmoitin sulle, että tää on 2-paikkainen Haista auto. helvetin paska sinäkin jätkä hei. Sä et oo koskaan ollutkaan mikään jätkä hei. Siis sä vaan... Te juotte. Mitä sä rappaat siihen? Anteeksi. Mitä sä rappaat siihen? Mitä? Mitä sä rappaat siihen? Siis... Mene nyt mitä? muualle renkuttaa siihen. Minua ei. Älä rappaa siihen. Siis sä varmaan räppäät. Älä mua, räppää ei. siinä. Joku lauta, jos mua joku räppää. Ei. Tiedätkö sä mitä tulee? Hei? No. No niin, sä voit tietää kyllä hei, mitä tulee. Kaikki tulee hei. Siitä heitä, mitä sä teet autolles? Oho. Sä teet autolles? Minä tiedän. Hei, mulla on valokuva hei. Au. Ah. Se tulee hei tekemään hei. Kamera hei. Mitä sä nyt? Mitä sä nyt niinku Kamera. teet? Mitä sä teet? Hei, kamera hei, on ollut jo hei, pitkään hei päällä hei. No mutta hei, se ei ole sinun kamera, vaan se on jossain muualla hei. Siis sieltä kaikki tulee hei siis kameralle. Tulee. Niin, teidän pojat hei tulee kameralle. Tiedätkö sä? Niin. Mä en jaksa. Aha! Anteeksi, ei, mä laitan tuon. Siis, onks tää pois vai ei oo pois? On se. Ei kun se löytyy sieltä hei, siis tää kamera hei. Kaikki kamera löytyy hei. Teidän kamerat löytyy hei. Aha, hei, löytyy hei. Kaikki kamerat hei. Tiedätkö sä hei? Tiedätkö sä, Ui ai. Tiedätkö sä mikä täällä on? Mamma mia, hei. Se on just se. Siitä tulee. Onko se vähän sekaisin? Siis mä en ole sekonen, hei. Siis ei. Jos sä laitat ton punaisen pillin pois ja mä laitan tän hei kameran täältä hei pois. Sopiiko? Sopiiko, että sä laitat ton pois ja mä laitan tän pois hei? Tiedätkö sä mikä täällä on hei? No. No? Mikä siellä on? Sulla ei ole hei, siis tietoa hei mistään mitä hei. Ei Mulla on, hei siis mulla on kaikki hei täällä. Noniin, toi laittoi sen pois. Niin.